Vappu 1. toukokuuta on vapaapäivä ja juhlapäivä. Vappu on opiskelijoiden, työväen ja kevään juhla. Monet juhlivat vappua jo vappuaattona 30. huhtikuuta. Vappu on virallinen liputuspäivä. Vapun koristeita ovat ilmapallot ja serpenttiinit. Sekä vappuhuiskat ja naamarit. Ruokapöydässä on nakkeja ja perunasalaattia. Makeita herkkuja ovat tippaleivät ja munkit. Vappujuoma on sima, jossa on rusinoita. Vapun aattona monessa kaupungissa opiskelijat laittavat patsaalle lakin. Esimerkiksi Jyväskylässä se on Minna Kantin patsas Kirkkopuistossa ja Helsingissä se on Haavis Amandan patsas Kauppatorilla. Myös ylioppilaat laittavat ylioppilaslakiin päähänsä. Pistellaan koti serpenttiineillä ja ilmapalloilla, syödään vapun herkkuja ja katsellaan televisiosta vappuohjelmia. Hauskaa vappua!